Päivää. Etpä jo ottu puhelinpäivityksen tekemään, kun kylältä tulin tuossa niin vitun tanskan dokki oli hiiren syönyt. Hiire oli syönyt tietokoneesta. Enpä nyt, ei nyt heti pysty tietokoneen kautta laittamaan videota, niin joudutaan tekemään paskalaadulla. Kännykkälaadulla. Mikä se tämä on? La. Siellä on semmonen ja tuolla on tuommoinen pikku sänky. Siellä on minun toinen harrastekuoppi, kun tuo varastossa on se kalastus, siellä on sitten pantomiosasto. Tästä löytyy sitten liukkaria. Tuossa on mansikakusta liukkaria, tuota kun laittaa tatti, niin se on vähän niin kuin imis mansikkatikkaria. Tiellä on sitten, mikä se tämä on? Mikä tämä on? Se on semmonen ja tuota niin. Tiellä on sitten riipperi löytyy siellä. Sitten siellä mulla on kamera-osasto löytyy tietenkin, niin GoPro tuossa uusi, tuossa on tuo neljä sessionia. Siinä on pokkari ja sieltä löytyy tosiaan, niin se kaikki GoPro, tai tuossakin on muuten yksi GoPro-mikki. Se on tuon näköinen. Nämä käy niihin vanhempiin malleihin. Ja kun eihän mulla nyt on niitä, niin niitä on vähän vaikea tuota laitella. Näitähän minä ajattelin niitä mikkejä, jos se katsoi jouluna, vaikka jos arvos, että mulla on kaksi näitä erilaista mikkiä vanhempiin kouluihin. Siellä löytyy sen Deeperin kalatarra ja tuossa on se minun tiettämiä kalatarroja. Muitakin voi katsoa se arpo jossain vaiheessa ehkä. Siellä on GoPro rintavaljat. Tuossa on piävaljas uuteen. Tuossa on pää. Tämähän minä teen itse tuosta ohtolampupiliikkistä, niin tuo pienempään. Sillä on kalastuslasit. Kellopuhelin. Joku kellopuhelin. No mikä vittu oli ihan sama. Semmonen. Tuossa on tuo virtapankki ja siinä on emäntä tilannut hiuksia. On se nuo emänät, kun emänäthän sanoo, että noihin kalavehkisiin mennyt raho, niin tämmöisiä tekotukkia tuossa emänälle piti ostaa, niin nämä maksaa toista sattoa kuule. Ja yhden kerran jytässä on kannikka, niin kannikka tuikko, niin tämä tukka irtoaa piästä. Niinhän sinne käy. Sehän on silloin, milloin minä se viime vuoden puolella tein videon joskus tukka on tukaan pätkiä ja on lentely emänällä sänkyyn. Eihän ne pysy piässä, kun kannikka just tuu tämmöset tukat. Mutta joo, ei tässä mitään. Talavi on tullut ja vene näkyy siellä ja joessa on se tuosta sivusta tuo joki jo ihan kävelykestävä. Kyllä tuossa, en tiedä, minä en ole nyt ihan varma, että pystyn tuossa joessa piliikkimään. Kyllähän se saattaa olla vähän, kun se virtaista on, niin ei siihen uskalla mennä kyllä. Mutta tuolla järven puolella varmaan kestäisi jo. Mutta odotellaan nyt pari viikkoa, kun ollaan jäätty. Sitten lähdetään pilikille ja ykköskaloina on kuhaa. Kuhia otetaan ja sitten tuota, enepä elää tule tänne. Kuhia otetaan ja tuota, sitten täkylläni haukke. Ja tietenkin ahventa. Mutta nyt koitetaan tänä talvena niin jahata enemmän semmoisia kuhapaikkoja niitä niin vertikaalijikillä pilikkiä ja sitten täkyillä tosiaan haakkeja. Kyllä nyt haaveille voi koettaa ihan tasapainokkiin ja vertikaalia ja tämmöistä kanssa. Se katsellaan. Ei, tämmöistä pientä päivitystä tässä ja näihin kuviin ja näihin tunneihin.